tuosta noin tallennus näyttäisi olevan käynnissä, ei muuta kuin lähdetään menemään. Eli DNS oli tämän aamun asia. Domain Name System, eli nimipalvelu, varmasti osalla jo tuttu homma. Tätä on varmasti käyty muillakin kursseilla läpi ja muuta, mutta katsotaan nyt vielä kertaalleen asia, miten se nyt tässä sitten myös samalla lailla katsotaan, miten se on Windows AD:ssa ja myös sitten Linuxissa, eli sitten liittyy siihen Linux-kursseihin, mitä sitten myöhemmin on siellä ne Linux-kurssit, niin katsotaan, miten se siellä myös se DNS toimii, niin tietää myös sen. No tossa on hyvä kuva, löysin ton netistä ton alkukuvan tuohon, siinä se kertoo, katsotaan vielä kohta sitten tarkemmin tuota alkukuvaa, eli miten se nimen selvitys menee tuolla internetissä. No, nimipalveluhan tunnetusti tekee niin kuin nimi sanoo, se muuttaa nimet IP-osoiteksi. Ja tosiaan liikenne internetissä se ei kule niillä nimillä, vaan se kulkee IP-osoitteelle. Eli sen jälkeen, kun se lähtee tästä koneesta eteenpäin se liikenne, niin se muuttuu heti tässä koneessa IP-osoitteeksi. Ja jotta meidän ihmisten ei tarvitsisi olla numeroilla lähtee Googleen miettimään, että mikä se Google IP-osoite on, niin sen takia on keksitty tämä nimipalvelu, jotta niin olisi vähän helpompaa meidän ihmisten sitten miettiä, että miten nämä nimet toimivat. Muistetaan nimet paljon helpommin kuin tuo pitkä numerosarja, niin kuin Googlen tai Jamkin tai muiden asioiden nimet muistetaan, mutta noin numerot olisi vähän vaikeampi muistaa. Niin kuin nykyään tarvii enää muistaa puhelinnumeroitakaan, kun ne on kännykässä nimeillä valmiiksi. Kukaan ei muista enää edes omaa numeroaan. Mutta näin se menee. Nimipalvelu muuttaa nimet IP-osoitteiksi. Ja miten se nimipalvelu nyt sitten toimii? Kaikki nimipalvelussa lähtee liikkeelle siitä, että lähdetään sieltä juuresta. Maailmassa sijaitsee aika monta, niin kuin tuossa kartassa näkyy, juuri nimipalvelimia. Eli sieltä lähtee aina se nimen selvitys. Niin kuin tuossa näkyy tuo osoite www.jamp.fi, niin siellä on vielä perässä tuo piste. Ja se tarkoittaa sitä juurta, tuo piste tuolla FI jälkeen. Tuo FI on top level domain, ja top level domainta edeltää no juuri nimipalvelimet. Eli tuossa nyt näkyy juuri nimipalvelimeen A-sta M-ään, ja tuossa näkyy, miten ne on sijoitettu. Paljon löytyy tuolta Yhdysvaltain itä- ja länsirannikolta, sitten on keskittymiä tuolla Keski-Euroopassa, Aasiasta löytyy, Suomestakin löytyy kartan mukaan pari kappaletta niitä, ja tuossa on tietysti vähän vanha kuva, mutta sen mä löysin, mutta jos tuossa katsoo nyt IANAn sivulta, eli IANA, joka nyt sitten hallinnoi numerosarjoja internetissä, niin siellä on löytyy sitten nämä juuri nimipalvelut tosta, se on se linkki siihen, mistä ne löytyy, eli tosta kun voidaan katsoa, niin root hints faili, eli tämmöinen faili on löytyy DNS-servereistä. Eli DNS-servereissä aina pitää olla sitten tämä, mistä löytää juuri nimipalvelin, koska juuri nimipalvelin kautta se lähtee se nimen selvitys. Tuosta nyt voi sitten katsoa, että mitä niitä on. Eli A-sta M-ään on juuri se nimipalvelimet, mutta niissä on paljon sitten näitä kopioita näistä nimipalvelimista. Eli se ei suoranaisesti sitten sanoa, että niitä on vaan A-sta M, vai A-palvelimiakin voi olla useita, B-palvelimia voi olla useita. Eli niitä on tosi monta noita juuri nimipalvelimia. Ja täältä voi sitten katsoa niistä lisää noista juuri nimipalvelimista. Täältä IANAn sivulta asiaa lisää. Mutta tosiaan juuri nimipalvelimista se nimenselvitys lähtee liikkeelle. Ja sieltä lähdetään ensimmäisenä kysymään sitä nimen selvitystä, jos ei muuta tiedetä. Ja juuri nimipalvelin aina neuvoo niin kuin eteenpäin. Seuraava nimipalvelin aina neuvoo asiaa eteenpäin. No jos juurelta lähdetään kysymään sitä jamp.fi:tä, niin juuri nimipalvelin ilmoittaa, että menepä kysymään FI juuri nimipalvelimelta. Ja FI juuri nimipalvelin
ilmoittaa sitten, että menepä kysymään JAMKin nimipalvelimilta, missä se www.jamk.fi sijaitsee. Eli juuresta lähtee aina se nimenselvitys. Juuren jälkeen seuraava leveli on sitten DLT, eli Top Level Domainit, eli nämä on niitä kaikkien maiden päätteitä, niin kuin FI, DS, EUS ja niin edelleen. Ja sitten löytyy näitä geneerisiä top-leveleitä, kuten Comminet, InfoPro, niin edespäin. Eli noita löytyy iso kasa, noita generikkejä, niitä on tullut lisää. Eli tuossa periaatteessa ne alkuperäiset oli noin 3 Comminet ja Info, ja sitten siihen on lisätty erinäköisiä muita päätteitä hirveästi lisää. Ja maiden päätteitä ei tietysti tule lisää, koska maita ei tule nyt kovin usein uusia maita ei tule, niin ei tule kovin usein niitä uusia maiden top-leveleitä, mutta noita generikkejä, niitä tulee paljon lisää. Ja infrastruktuuri, eli niin sanotusti laitetasoisia osoitteita on vaan toi .arpa, eli se tällä hetkellä tarkoittaa sitä reverse-nimipalvelua toi .arpa. Ja niin kuin nähdään tuossa nyt sitten JAMK, jossa on www.jamk.fi, niin se tarkoittaa sitä, että se TLT, Top Level Domaini, on nyt se FI. Eli se on Suomen Top Level Domaini, jota hallinnoi sitten Suomessa sitten viran Traficom. Eli sen jälkeen, kun on se Top Level, Top Levelet myöntää sitten tämä IANA, eli valtio tai se maailmanlaajuinen organisaatio, joka hallitsee nimiä, myöntää nämä Top Level Domainit, mutta sitten nämä DNS-domainit, eli niin kuin jamk.fi:kin, niin ne on seuraava leveli siitä Top Levelistä, eli tämä on jo tavallaan kolmas leveli, eli eka oli ruutti, sitten oli Top Level ja sitten on tämä Domain-taso, mitä domainia tietysti puhutaan. Löytyy siellä Windows-serverista, siellä puhutaan domainista, mutta siellä puhutaan myös sitten siitä toimialueesta. Eli se on sama asia siellä Windows-serverissa nyt. Eli se on sitten seuraava taso siitä top-levelistä. Eli nämä sitten haetaan kulloisenkin top-levelin rekisteröijältä. Eli kuka hallitsee sitä top-leveliä, niin siltä haetaan sitten sitä domainia sen top-levelin alle. Eli kuten esimerkiksi jamk.fi tai amazon.de tai apple.com. Eli sitten se, kuka hallitsee sitä domainia, niin se määrittelee, missä sen nimipalvelut sijaitsevat. Ja jos FI-domainin haluaa, niin se löytyy sitten tuolta Traficomista. Tuosta löytyy se paikka, mistä se haetaan. Laitetaanpa siitä auki se sivu, nähdään. Eli tämän näköinen on nyt sitten Traficomin sivu, FI-tunnushaku, tuonne voidaan katsoa, mitä se sanoo jamk.fi:stä. No, kertoo tuossa, että 2003 on näköjään jamk.fi rekisteröity, ja tällä hetkellä se on vapautumassa 28, todennäköisesti ei vapaudu, vaan se uusitaan, mutta jos ei sitä kukaan uusisi, niin vapautuu se sitten 28 jollekin toiselle. Ja viimeksi muokattu näköjään viime lokakuussa muokattu jamk.fi-domainin jotain juttua. Ja näyttäisi olevan, että nimipalvelimet jamk.fi:ssä on humppa, jyppolu.fi, jats, jyppolu.fi ja dango, tango.jyppolu.fi. Eli näyttää, että siellä on aikoinaan sitten rekisteröity jyppolu.fi, milloin oli Jamkki oli Pölyteknik, niin silloin se varmaan tuo nimi tulee siitä tuo Jyppolu, mutta siellä ei ole noiden palvelimien nimiä sitten lähdetty muuttamaan enää, mutta sillä ei tee mitään merkitystä, koska nimipalvelimet voivat olla eri nimisiä kuin mitä ovat sitten itse se domaini. Eli domainin nimipalvelimet voivat olla eri nimisiä kuin domaini itsessään. Eli se tarkoittaa sitä, että yksi nimipalvelin voi palvella useita domaaneita. Esimerkiksi tämä jyppolu.fi nimipalvelimessa voi olla kaikki jamkkiin liittyvät domainit, niin kuin jamk.fi tai
mitä tahansa jamkki onkaan rekisteröinyt domaineita, niin ne voivat olla siellä. Samalla lailla nyt jos voidaan katsoa tästä vaikka, mitä sanoisi Jyväskylän yliopisto, missä sen palvelimet ovat. Jyväskylän yliopiston tunnus on 91 rekisteröity. Ja ne näyttäisi olevan NS1 Jyfi ja NS2 Jyfi. Ja myös Funetilla näyttäisi olevan NS Secondary. Eli tuolla Funetissa on, Funet on yliopiston yhteinen tietoverkko. Siellä pidetään sekundaria sille näköjään. Ja siellä varmasti on kaikkien yliopistojen toiset nimipalvelimet löytyvät sieltä. Mutta siellä näkyy yliopiston nimipalvelimet, jotka ovat silloin varmaan tuolloin 91 pystytetty todennäköisesti. Ties Jyväskylän kaupunki. 2000 rekisteröity Jyväskylän kaupunki ja siellä näyttää olevan Jyväskylässä ja Elisassa näyttää olevan noin nimipalvelimet Jyväskylän kaupungilla. nipa.jkl.fi ja ns1jkl.fi näyttäisi olevan. Eli täältä voi katsella minkälaisissa nimipalvelimissa fi-domainit nyt sitten pyörivät. Eli löytyy täältä. Ja täältä voi sitten, kun on, löytyy se vapaa domaini, niin sitten ruveta sitä rekisteröitymään, jos haluaa itselleen domainin. Kokeillaan, se olisiko mun nimi vapaana. Todennäköisesti ei. Joo, joku on UK:ssa rekisteröinyt sen 2003. En ole minä rekisteröinyt. Voi olla, että nämä on jotain semmosia. Olisiko Jussi A vapaana? Ah, Jussi A olisi vapaana. Eli sitä kautta sen voisi lähteä rekisteröitymään. Mutta niin kuin tuossa sitten sanotaan seuraavana välittäjän kautta. Sitten se rekisteröinti menee. Siitä menee se pieni maksu per vuosi. Ja varmista, että verkkotunnus on lain mukainen. Siinä on jotain tiettyjä sääntöjä siihen, minkälainen se saa olla. Ja tietysti kenenkään toisen tavaramerkkiä tai semmoisia ei saada sitten rekisteröityä. Eli toi kannattaa tarkistaa sitten, että mitä se sitten onkaan. Eli suojattuja nimiä löytyy tuosta iso kasa, minkälaisia ne on. Niitä ei saa sitten pistää, eikä edustusta ja toimintojen nimiä ja sitten vakituneita nimiä tämmöisiä ei saa sitten ilman niin kuin, että on siihen oikeus niin laittaa. Mutta tuolta löytyy tosiaan Traficomin sivulta FI:stä lisää asiaa. Eiköhän täällä se nyt ei ollut hirveän kallis toi FI-tunnus, mutta ei tässä nyt heti. Katsotaan, oliko tässä jossain kohdassa se, mitä se maksaa. Ei ole tossa. Se varmaan löytyy tuosta, kun käy katsoa jonkun tunnuksen, verkkotunnuksen hakijasta. Valitse maa. Tässä tuota Suomi ja katsotaan, mitä tätä löytyy. Nimipalvelimet. Palvelut yksityishenkilöä, kokeillaan semmoinen. Katsotaan, mitä se löytää. Tuommoisia löytyisi. Ollaan valitaan nyt joku, niin katsotaan ASTS Network, tuosta ensimmäinen heti. Paljonko maksaa FI-dunnus, löytyykö tästä webhotelli. 12 € kuukaudessa WordPress 2 sähköpostiosoitetta. Löytyykö siinä nyt sitten? Ei siinä nyt ollut. Ei ollut mitään FI-domaini maksa. Otetaan seuraava äkkiä tuosta tuommoinen. Tämä ruotsalainen, no, mä en siitä ymmärrä sitten mitään.
otetaan toi Tampere. No ei sekään ei ole suoraan. Mites tuo? Tuolla on domains. Helpoite ehkä pääsee, kun pistetään free domain. €9 plus alvivuosi näyttäisi oleva FI domain. Ei ole kallis. Mutta tietysti sitten tarvii sen palvelun tarjoaja, joka sitten todennäköisesti niin ottaa sitten oman hintansa sitten siihen päälle siitä, pyörittää siellä esimerkiksi sähköpostipalveluita. Esimerkiksi mulla on oma domaini tuolla TNetillä ja sieltä siellä on sähköpostilaatio, ei ole muuta kuin sähköposti käytössä. En muista paljon oli tilaa, siellä on kymmenkunta laatikkoa, niin se on noin 180 vuodessa on se lasku sieltä sille sähköpostiin pyörittämisestä omalla domainilla. Mulla on se ollut jo, silloin kun EU-domainit tuli hakuun 2004, se vai 5, siitä lähtien ollut siellä mulla oma sähköposti. Mitäs se muuten, jos ei aina niin kansallisena tulokseläkeys hakemakkeista korvasta päättäisi, niin onko se vasta sen niin maan mukaan, että missä on ollut hostata vai? Ei sen saa hostata missä vaan. Yes. Ei ole merkitystä sillä, missä se hostataan. Että ainoa siinä, että domainkohtaisia eroja on sitten sillä maksulla, että paljon se maksaa vuodessa. Että voit hakea orkkia tai kommia tai mitä tahansa. Joissain tunnuksissa on rajoituksia, kelle niitä myönnetään. Kaikkia ei myönnetä kelle tahansa. Yleensä on just niin kuin maatunnuksia, sä et voi niin kuin välttämättä jonkun maatunnusta rekisteröidä itsellesi, jos et esimerkiksi asu sillä, että jotain tämmöistä. Että semmoisia rajoituksia joissa on, mutta sitten nämä geneeriset tunnukset, niin ne käy kelle vaan, mihin vaan, millään vaan. Niissä ei ole yleensä minkäännäköisiä rajoituksia, kelle niitä myönnetään. Mutta maatunnuksissa voi olla rajoituksia. EU-tunnuksen saa kaikki, jotka asuu EU:n alueella. Ja, joo, mutta kun menee tuonne rekisteröiden sivuille, niin sieltä löytyy kyllä listaa, mitä voi rekisteröidyä. Mutta niitä on. Tunnuksia on hirveästi. Sillä itse asiassa muuten on lista top level domaineista tuolla täällä. Tuolla löytyy top level domains. Kaikki top level domainit mitä on olemassa, niin on tuolla listattuna yhdessä listassa. Eli noin paljon löytyy top level domaineita kaiken kaikkiaan, eli mikä voi se viimeinen pääte olla. Tuolta nyt löytyy, kun lähtee selaamaan, niin tunnettuja niin kuin kommi löytyy, mistä kohta löytyy kommi. Tuosta löytyy kommi pääte, löytyy tuosta kohdasta. Mutta sieltä löytyy esimerkiksi tuommoisia päätteitä. Ja tuosta nyt voisi sanoa, että todennäköisesti tuota päätettä et saa rekisteröityä ton alle, eli siskon alle. Mutta varmasti jos haluat jotain jonkun muun, niin saat. Mutta täällä näkyy, että täällä on niin kuin, vaikka Delli löytyy tuolta ja kaiken näköisiä löytyy. Education, engineering. Niin, no, sitten voi oma nimi.engineering voi sitten jossain vaiheessa rekisteröidä. Eli näitä löytyy kyllä hirveästi näitä päätteitä. Jonkun verran niissä on sitten eroa siitä, kuka voi rekisteröidä. Mikä sun viimeinen nimi? Katsotaan. ZV. Onko se Zimbabwe? Niin, sitten mäkin mietin, että Zimbabwe. Sone ja Chippiä ja kaikkea löytyy. Ja nää on niinku kansallisia merkkejä väännetty sitten niin kuin Ä ja Ö
ne on, liittyy noihin, eli semmoisia kansallisia merkkejä, noin XNL alkavat päätteet. En tiedä tarkemmin sitten niistä. Mutta noin paljon löytyy tosiaan päätteitä ja niistä voi sitten valita itselleen sopivan. Mulla tosiaan on EU-domain itselläni. No sitten kun on löydetty se sopiva domaini, niin alidomainia voi sitten tehdä se domainin haltija itse. Eli jos nyt hallitset jump.fi-domainia, niin sä voit sinne alle tehdä halutun määrän alidomaineita, eli mitä tahansa. Sä itse hallinnoit niitä sun omassa DNS-serverissä. Hallitset näitä alidomainia. Eli nyt jos katsotaan, FI-tä hallitsi se Traficommi, Jamkia hallitsee Jamkki, ja tänne Jamkin alle voi tehdä VS001 mailia, mitä tahansa, tai sitten voi tehdä alidomaineita, tai niin kuin tässä heti domainin alla voi olla esimerkiksi kaikki koneet, VS, mailit, ja niin yleensä onkin, mailit ja NS, ja semmoiset löytyy heti tässä domainin alla, mutta sitten voi tehdä näitä alidomainia, vs001.ad.jamkki tai dynamo.jamkki tai näin edespäin. Mutta mitä tässä on huomattu, niin aikoinaan alidomaaneja viljeltiin enemmänkin, mutta nykyään taitaa olla aika lailla vallalla suuntaus, että alidomaaneita ei hirveästi tehdä, koska aina se lisää sitä hallinnan määrää, jossa on noita alidomainia ja myös sitä, että pitää kirjoitella pitemmästi niitä nimiä, koska kyllä ne kaikki nimet mahtuu tohon domainin alle suoraakin, vaikka täällä Jamkissakin, niin kyllähän nämä koneiden nimet on suoraan todennäköisesti tuossa alla. Ei niitä nyt niin hirveästi ole, tai vaikka olisikin, niin kyllä ne silleen pystyy hallitsemaan, ja se on sitten huomattavasti helpompi kuin alidomainia. Ei tarvitse kehittää alidomaineille nimipalvelimia eikä muita, niin on sitten taas yksi vikapaikka tavallaan vähemmän kuin jo noita alidomaineja. Eikä tarvitse miettiä, että mitä siellä alidomaineissa on. Mutta on tietysti isoja yrityksiä, joilla varmasti löytyy näitä alidomaineitakin ja paljonkin sitten. Mutta aina se lisää sitä työtaakkaa siinä DNS:n hallitsemisessa, jos niitä alidomaineita on hirveästi. Joo. Katsotaan seuraavana, miten toi nimen selvitys menee sitten tuolla DNS:ssä. Eikä tämä on se sama kohtauksena alussa. Elikkä kun se nimipalvelu lähtee selvittämään sitä nimeä vastaavaa IP-osoitetta, niin miten se lähtee sitä tekemään? No tässä nyt näkyy. Eka siellä on toi käyttäjä. Se kirjoittaa sinne selaimeen, että www.example.com. No, tietokone lähtee nyt sitten kyselemään DNS resolverita, eli tämä on nyt se oman organisaation käyttämä DNS-palvelin, tämä DNS resolveri tässä. Se lähtee siltä kysymään nyt sitten, että mikä oli se www.example.comin IP-osoite. No tämä ei sitä tiedä, tämä palvelin, koska kukaan ei ole sitä aikaisemmin kysynyt, se ei ole sen SASseen jäänyt. Jos olisi joku aikaisemmin kysynyt, se olisi sen SASseessa ja se vastaisi sitten heti. Mutta nyt se ei ole siellä SASseessa, vaan ollut DLT tullut vastaan, tai Live tullut vastaan, niin se on poistettu sieltä SASseesta, niin se lähtee kyselemään sitten sitä juuri nimipalvelimelta, että mistä se löytyy. Eli se kysyy juuri nimipalvelimelta, mistä löytyy www.example.com. No juuri nimipalvelu vastaa, että hän ei sitä tiedä, mutta mene kysymään kommin nimipalvelimilta. Kommi DLT:n nimipalvelimelta, toplevel.comia vastaavalta toplevel.comia nimipalvelimelta. No, seuraavana se lähtee kysymään sieltä kommi toplevel nimipalvelimelta, mikä olisi tämä www.example.comin IP-osoite. No, se vastaa sitten, että hän ei sitä tiedä, mutta hän tietää, että Route 353 nimipalvelu tietää asian. No, seuraavaksi se lähtee kyselemään Route 53 nimipalvelimelta asiaa. Ja se sanoo, että joo, hän tietää sen, ja tuossa on se IP-osoite. Se palauttaa IP-osoitteen tälle resolverille, eli sille omalle nimipalvelimelle, joka palauttaa sen sitten tuonne tietokoneelle. Ja näin ollen tietokone ottaa sitten sillä IP-osoitteella yhteyttä tänne example.comin web-serveriin, joka vastaa sitten sillä sivulla takaisin tälle käyttäjälle. Eli tuommoinen 9
9 kohdan nimispalvelu tai nimen selvitysprosessi tuossa menee. Eli aina kun kysytään jotain uutta nimeä, niin se tekee tämän saman ruljanssin läpi. Ja vaikka kysyttäisiin sieltä uudestaan sitä jump.fi:tä, niin silloin se, jos kysytään samaa, niin se jää sinne sasseen. Mutta sasseissakin on se, että niin se on siellä esimerkiksi 24 tuntia siellä sassessa ja sen jälkeen se käydään kysymässä uudestaan sieltä toi sama ruljanssi, koska se voi, osoitteet voivat muuttua. Ja sen takia niitä kysytään uudelleen sitä nimeä. Se ei niin kuin jää sinne sasseen niin kuin määrättömäksi ajaksi, vaan siinä on yleensä sellainen aika, jonka on sitten tämä domainin pitäjä määritellyt, kuinka kauan se saa siellä sassessa olla. Yleensä se on päivä tai jotain, minkä se saa siellä sassessa olla. Niin se, sillä vähennetään sitä nimipalveluliikennettä internetissä, kun käy joka kerta kysymässä tuolla kaikkialla. Mutta jossain vaiheessa se kysely tehdään kuitenkin. No, seuraavassa nyt nähdään sitten, että millä tavalla voidaan selvittää, mikä on jonkun domainin sitten toi nimipalvelin. Onnistuu hyvin tällä NS Lookup-kyselyllä, eli NS Lookupilla. Nyt sitten otetaan tällä komentokohjattuessa NS Lookup-komento, avaa tämän nimipalveluohjelman. Ja siihen, kun pistetään, että set type on NS, niin se tarkoittaa, että tässä nyt halutaan kysellä sitten nimipalveluasioita. Ja seuraavana sitten on laitettu, että mitä kysellään. On kyselty vle.fi:tä tuossa seuraavana. Ja tämä vastaa sitten, eli tuolla nähdään, että default serveri, mitä tämä käyttää, on elisa.fi:tä. Tuossa osoitteessa se vastaa sitten, että vle.fi:tä vastaava, tai ne vle.fin nimipalvelut ovat DNS1 ja 2 vle.fi. No, seuraavana halutaan tietää, että mikä on sitten DNS1 IP-osoite, niin vaihdetaan se type on A ja annetaan se kysely siihen, niin se kertoo sitten, että tämä palvelin vastaa sille sen, että tämän IP on 195.142.264, eli on tuon DNS1-nimipalvelu. Eli tuolla tavalla voidaan NS-lookupilla selvittää, jos halutaan tietää, mikä on jonkun nimipalvelun IP-osoite tai jonkun domainin nimipalvelimet. Niin tällä tavalla onnistuu se selvitys. Eli jos teette niitä omiakin nimiä siellä Windowsissa, niin tällä voitte tarkistella niitä, että ne sitten vastaa oikealla tavalla ne oikeat nimet. Tähän voi tietysti sitten pistää sen, vaihtaa sen serverin kirjoittamalla, että server, niin silloin se vaihtaa, ja sen IP-osoite tai nimi, niin se vaihtaa sen, että mistä se sitten kyselee. Jos pistää NS-lookupissa suoraan, se käyttää sitä palvelin nimipalvelinta, mikä on sinne tietokoneen asetuksiin annettu, niin se käyttää sitä nimipalvelinta silloin, jos ei siihen mitään muuta laita. No, seuraavana on sitten kysytty 111 nimipalvelimelta, että mitä se vastaa sitten tonne, kun kysytään tätä DNS1.vle.fi:tä, niin tuossa nähdään, että jos sitä kysytään siltä 111-nimipalvelimelta, niin se sanoo, että non-authoritative answer, eli se tiesi sen, mikä se on, mutta se ei ole tavallaan sen kotipalvelin. No nyt jos sitten vaihdetaan tuolla komennolla, server-komennolla, DNS-äksi tämä VLE1, eli joka on niin kuin tavallaan se kotipalvelin tälle vle.fi:lle, niin siltä kysytään sama asia, niin siltä jää tämä rivi tästä vastaamatta. Eli tällä voi tietää, jos se sanoo näin, niin se tarkoittaa, että tämä ei ole tavallaan sen kotipalvelin, mutta jos tämä rivi siitä puuttuu, niin sen tietää, että tämä palvelin hallitsee tätä domainia. Eli sillä nyt voi tarkistaa sen, että olemmeko nyt oikeassa domain, käytämmekö sellaista serveriä, joka hallitsee tota nimeä. Niin silloin siitä puuttuu tuo noin authoritative answer. Eli sillä voi sen tarkistaa.
No, tässä sama asia, mitä jo tuossa äsken puhuttiin, että missä ne sijaitsee. Ja tästä nyt katsottiin sitä, että jamppi.fi sijaitsee siellä Jyppolussa. Ja esimerkiksi yle.fi näyttää sijaitsevan tällä hetkellä, kun tämä on otettu, niin se on tuommoisessa org ja kommissa ja netissä ja COUK:ssa näyttää sijaitsevan yle.fin nimipalvelimet. Elikkä yleensä näitä nimiä kerätään näihin nimipalvelimiin sillä tavalla, että jokaiselle domainille ei ole oma nimipalvelinta, vaan joku nimipalvelin on, hallitsee isoa liutaa erinäköisiä nimiä. No, tämän lisäksi se, että käännetään nimestä IP-osoitteeksi, niin sen lisäksi nimiä on tämmöinen kuin käänteisnimipalvelu, joka kääntää sitten IP-osoitteen nimeksi, eli tekee toiseen suuntaan sen käännöksen, eli IP:stä etsitään nimeä, kun yleensä nimestä etsitään sitä IP:tä. Esimerkiksi se Windows-serveri nyt sitten siellä niissä tehtävissä, jos olette päässyt siihen asti, niin siellä on tehtävä, missä tehdään sekä forwardia että reverse-nimeä. Eli normaalisti puhutaan tässä, joka kääntää nimestä IP-osoitteen, että se on forward-nimipalvelu, ja sitten jos käännetään IP-osoitteesta nimi, niin se on sitten reverse-palvelu. Ja kummallekin on omat tietuet ja omat palvelimet ja määritelty, ne ei ole missään yhteydessä toisiinsa. Kuten tässäkin nähdään, että jos otetaan Google.fi, katsotaan mikä sen IP-osoite 216.580.131, niin jos kokeillaan sitten käänteisnimipalvelu sille IP:lle, niin se ei annakaan nyt sitten sitä Google.fi-nimeä, vaan se antaa ihan eri nimen. Eli ne on erilliset palvelut, ovat forward-nimipalvelu ja reverse. Niistä voi olla eri asiat, ne ei välttämättä osoita samaan kohtaan. Mutta jos siellä Windows-serverin kohdassa, niin siellä ne yleensä laitetaan osoittamaan tietysti samaan kohtaan. Mutta niin kuin tässäkin nähdään. Täältä johtuu tietysti tuosta 30.fi kuorman tasauksesta, että noi nimet ja IP:t eivät vastaa tässä tapauksessa toisiaan. No, seuraavana sitten katsotaan vähän, että mitä se nimipalvelu tarkoittaa Linuxissa. No, yleisin softa on Bind, mitä käytetään Linuxin nimipalvelussa. Tietysti löytyy muutenkin softia siihen, mutta yleisin on tämä Bind. Ja siellä löytyy prosessi on name, ja minkä alla se prosessi pyörii. Kaikki domainin tiedot ja asetukset ja muut, niin kuin Linuxissa yleensäkin, on tallennettu tekstitiedostoon, jota voi sitten VI:llä tai jollain muulla sitten helposti muuttaa. Ja name.conf-tiedostossa on nimipalvelun asetukset, eli siellä on kaikki, johon liittyy ne nimipalveluun liittyvät asetukset, löytyy tuosta yhdestä name.conf-tiedostosta. Ja niin kuin aikaisemmin oli puhetta niistä juuri nimipalveluista, niin sieltä pitää löytyä sitten root-hint-tiedosto, että se osaa sitten tämä nimipalvelu lähteä etsimään sieltä juuresta niitä tietoja, millä tavalla nyt sitten nimen selvitys lähtee liikkeelle. Ja jokaiselle domainille tehdään sitten omat tiedostot, jossa on sitten tämä domainin tiedot. No, tuossa näkyy Bind 9 on se viimeisin versio siitä, ja ISC-organisaation sivulta sen voi käydä tosiaan lataamassa. Tämän näköiseltä näyttää tämä sivu, ja täältä se voi sitten lähteä lataamaan, ja täältä löytyy sitten hirveästi lisätietoa myös tästä asiasta, miten tätä sitten asennetaan, miten sitä konfiguroidaan ja niin poispäin. Eli tuosta nyt löytyy esimerkiksi tuommoinen manuaali siitä, miten sitä voi missäkin tilanteessa sitten konfata tätä bindia. Ei, tästä nyt löytyy sitten siihen sitten ohjeet, tosi hyvät ohjeet löytyykin. Mutta katsotaan, eikö tästä mulla on ottanut tuohon name.conf:sta, että vähän miten se bindi sitten rakentuu, niin katsotaan tässä seuraavana sitä.
No, namet.conf, niin se asetustiedosto, niin siinä on muutamia asetuksia. Tässä on asetukset, mitä siihen tulee, tulee niin kuin oletuksena käyntiin. No, siellä ensimmäisenä on options, jossa määritellään sitten, että missä tiedostossa asiat löytyy sitten tälle, kaikki ne tiedostot ja muut, mistä ne löytyy, niin se laitetaan tuossa directory-kohdassa. Se voi tietysti olla muussakin, mutta tässä on laitettu, että se löytyy vaarin alta. No, versio on noita kuretia wide up, eli niin ei haluta mainostaa sitä, mitä painin versiota ajetaan, jos joku sitä kyselee. Ja seuraavana, kuka saa kysellä allow query any, eli kuka tahansa saa tältä serveriltä kysellä DNS-tietoja. Tuohon voisi määritellä esimerkiksi IP-osoitteen, IP-sarjan esimerkiksi 192.168.0.0/24, niin silloin siitä IP-osoitesarjasta vain voisi tehdä niitä kyselyitä. Eli siinä voi määritellä, ketkä saa kysellä tältä nimipalvelimelta, mistä IP-osoitteista kyselyitä saa tulla ja kelle se vastaa. Jos se tulee jostain muusta tiedostosta tai muusta kyselystä, niin silloin ei sille vastata. No sitten, jos on recursion no, elikkä niin haetaanko niitä tietoja netistä tiedostomaanille, jota ei tiedetä, esimerkiksi vastataanko Google-hakuun vai ei. Jos ei ole rekursio päällä, niin ei vastata Google-hakuihin, vastataan vaan sitten omilla tiedoilla. No, seuraavana sitten siellä löytyy lokkaus, eli millä tavalla lokataan asioita, eli virheitä ja muita semmoisia asioita, millä tavalla niitä lokataan. Tämä on se yleinen, jätetään tämä yleisesti tämä oletus päälle. No, voi sitä tietysti muuttaakin tuossa. Kolme versiota, eli 250 kiloa, eli se aina, niin kuin tuossa severity info, eli mitä lokataan, infoa lokataan. Only kaikki infosta ylöspäin olevat asiat lokataan. Siihen infon tilalle voisi pistää tietysti errorit, eli silloin vaan kaikki errorit lokataan, mutta jos on info, niin kaikista info on niin tämmöinen tiedonanto ja sitten on niin varoituksia ja virheitä ja muita asioita sen yläpuolella. Eli kaikki nämä nyt sitten lokataan ja aina kun tiedoston koko kasvaa 250 kiloon, niin otetaan uusi tiedosto. Ja kolme tiedostoa, 250 kiloa. Aina kun kolme tiedostoa tulee täyteen, niin se vanhin puutetaan pois ja aloitetaan uutta. Eli siellä niin kolmen tiedoston kierto menee koko ajan. Ja siihen voi sitten version kolmen tilalle tietysti pistää muitakin numeroita ja koko muuttaa, mutta lokkitiedostohan ei nyt kannata tietysti liian isoksi päästä, koska sitten se vaikeuttaa sen tutkimista. Varmaan tuommoinen 250 kilo on ihan sopiva koko, mutta jos haluaa pitemmästi niitä tallentaa niitä tietoja sinne, niin sitten vaan pistää vaikka, että versioita 8 kappaletta, niin sitten niitä syntyy niitä versioita enemmänkin. Ja lokkaukseen löytyy paljon muitakin versioita sieltä, kun katsoo optionsista. Voi vaikka joka päivälle tehdä sitten oman lokiversio. Voi tietysti jossain tapauksessa helpottaa via etsintä, jos vaikka tekee päivittäiset logit, eli joka päivä tulee uusi logi. Tai vaikka kerran tunnissa tehdä uutta logia, niin tietää, että mille kohdalle se osuu. No, seuraavana sitten määritellään joku zone. No, tässä nyt on, zone tarkoittaa nyt sitä domainia. Eli tässä tapauksessa zone on nyt example.com. Se on primary zone, eli se tarkoittaa, että tämä nimipalvelu on sille ensisijainen nimipalvelu. Eli tässä on määritelty ne kaikki nimet. Sitten jos se primary tilalla olisi slave tai secondary, niin se tarkoittaa sitä, että se käy hakemassa tältä prime-nimipalvelimelta ne tiedot. Eli prime-nimipalvelussa määritellään aina domainin sisältö.
File tarkoittaa mihin tiedostoon se on tallennettu. Tässä yleensä käytetään, niin kuin tässäkin käytetään sitä domainin nimeä, mutta se voisi olla periaatteessa mikä tahansa se nimi tuossa. Sillä ei ole merkitystä, mutta helpottaakseen asioita, niin kannattaa käyttää tota samaa nimeä kuin se domain nimeä, varsinkin jos on paljon domaineita siellä, niin asioiden helpottamiseksi on hyvä olla tuo sama nimi kuin se domain nimi. Seuraavana sitten, että ilmoitetaanko muutoksista, eli jos sinne muutoksia tulee, niin niistä kannattaa ilmoittaa, ettei ole siellä vanhoja tietoja maailmalla sitten olemassa. Ja mihin saa siirtää sitten näitä tietoja, eli mihin sekundaarikoneisiin saa siirtää sitten zone-tietoja. Tuossa on määritelty nyt kaksi, eli tuommoiset määritelyt kannattaa tehdä, että esimerkiksi mihin tahansa, kuka tahansa joka pyytää, niin ei saa sitä sekundaria sieltä. Vaikka pistäisi oman serverin pystyyn ja rupesi pyytää, että saanko zone-siirron sieltä. Niin sen takia kannattaa allow transfer pistää päälle, ettei kukaan sitten ota niitä sieltä niin kuin talteen niitä nimitietoja. No, seuraavana sitten local zone optiona localhosti. Sen voi määritellä myös sinne. No, yleensä localhostissa ei ole 127.0.0.1 määritelty sinne, koska siellä ei muuta ole. Ja localhostille voi tehdä myös reversen tuolla tavalla, eli reversessä pitää muistaa, että se kirjoitetaan se IP-osoite väärinpäin ja sitten viimeisenä on in-aadr.arpa. Eli reverse zone määritellään kirjoittamalla IP-osoite väärinpäin, mutta muuten tehdään ihan samalla lailla. No, mitä siellä zoneen sisällä nyt on? No nyt jos olisi tehty tämmöinen, tässä nyt on kaikki nämä keksitty, mä en tiedä mitä siellä oikeassa siellä jump.fiissä on, mutta tämä nyt on keksitty asia. Eli nyt kun siellä on määritelty siellä masterin nimiserverillä, toi zone, jump.fi masterilla, niin tuossa nyt nähdään mitä se itse jump.fi, siis toi tiedosto sisältäisi. No eka siellä on sitten time to live ja orginia, missä lähtee liikkeelle. Tuossa kohdassa on se päänimipalvelu ns.jump.fi. Sitten nähdään sähköpostiosoite postmaster@jump.fi, eli mihin sähköpostiosoitteeseen voidaan lähettää sitten tietoa, tätä domainia koskevia tietoja. Sitten nähdään tuo serial numberi, eli siinä on vuosi, päivä, tai vuosi, kuukausi, päivä ja seriaali 01 tällä kertaa. Eli aina kun tehdään muutos tähän tiedostoon, niin tämä muuttuu, tämä seriaali tässä. Ja kun seriaali muuttuu, niin siitä tietää sitten noin toiset palvelimet, että tämä tiedot tässä domainissa ovat muuttuneet. Ja voivat sitten käydä hakemassa tämän uuden tiedoston sieltä. Ja nyt jos täällä muutettaisiin vaikka jotain, lisättäisiin tai muutettaisiin saman päivän aikana, niin toi 01 muuttuisi 02. Tämä sama asia löytyy sieltä Windows-domainista, Windows-ADsta. Sieltä löytyy ihan samalla lailla seriaali, ja aina kun muutoksia tulee, niin se siellä muuttuu. No sitten tuossa näkyy noin, että milloin sitä refreshataan, retlyä, expiritaan, ja minimum TL24, eli miten kauan tämä sassessa viipyy tämä zone. Eli kun joku käy lukemassa tietoja, että mikä on www.jump.fi, niin kauan se siellä sassessa pysyy se tieto ennen kuin se pitää käydä päivittämässä uudestaan tältä oikealta nimipalvelimelta. Niin se on näissä refreshi retroajoissa. Ja 7 päivää maksimissaan siellä viihtyy. In ns, eli tässä nyt tarkoitetaan, tässä on aina tämä in lukee. Eli nimipalvelutieto, eli ns ja ns2 ovat tämän domainin nimipalvelimet. Mx tarkoittaa sähköpostipalvelinta, mikä on tämän domainin sähköpostipalvelimet. No, ne ovat mail, jampfi ja mail2, jampfi. Mitä pienempi numero, niin sitä ekaa käytetään tai pienempää numeroa. Numerolla sinänsä ei ole väliä mitään, onko ne 0, 10 vai 1 ja 2 vai 22 ja 23. Niillä ei ole merkitystä, mitä ne numerot oikeasti on, vaan sillä, että toinen on pienempi kuin toinen. Sitä, mikä on pienempi, niin sitä kokeillaan eka.
No sen jälkeen tuossa on sitten noita nimiä. No tietysti päätetään määritellä tänne domainin noin NS, mikä on niiden IP-osoitteet, mailit IP-osoitteet. Ja sitten on määritelty toi www tonne vielä. No noin on keksittyjä IP-osoitteita ja muut noin tiedot tässä. Mutta tuolla tavalla tuommoista tietoa minimissään tarvitaan sinne niin, zonen sisälle, jotta se toimii. Ja sitten tänne alkaa listautumaan muita asioita, mutta periaatteessa tällä jo päästään siihen, että tämän domainin www-sivut toimii, tämän domainin sähköposti toimii, niin tällä tiedolla jo päästään siihen. Sitten jos tarvitaan muuta, niin sitten niitä lisätään, mutta tämä on jo aika pitkälti. Sähköposti ja web-sivut toimii. No, reverse zone määritellään ihan samalla tavalla. Ainoa tässä on se, että pitää muistaa sitten se IP-osoite asettaa sinne nyt sitten väärinpäin. Eli tuolla tavalla 27.148.195 in-address arpa, niin tällä tavalla pitää asettaa sitten se väärinpäin. Muuten ihan samalla tavalla asentaa. Ja tosiaan näillä reverse zoneilla ja tällä forward zoneilla ei ole mitään yhteyttä toisiinsa. Näissä voi olla ihan eri asiat samoille IP:llekin. Ja siellä secondary serverillä niin pitää sitten tällä tavalla asentaa sinne bindiin, eli siellä ei ole type on slave, niin kuin täällä oli master, niin täällä on sitten slaveinä se type, eli silloin se käy hakemassa muuten ihan samaa tavalla, mutta tuohon tulee toi komento ja masteri, mistä se käydään hakemassa, niin haetaan täältä ne tiedot. Ja esimerkki forward ja reverse zoneista, niin tässä nyt nähdään tämä sama esimerkki, että google.fi antaa eri IP-osoitteen, kun se IP-osoite antaa nimelle sitten. Eli ne on eri tiedostoja. No seuraavana sitten, miltä se näyttää sitten siellä Windowsissa. Eli nyt jos mennään sinne AD:hen, niin sieltä nyt näkyy tosiaan DC01. Niin siellä näkyy sitten DNS, eli se on se DNS-managerilla, nyt hallitaan sitä DNS, sitten se näyttää siinä, että kone, missä se DNS on asennettu, no tässä tapauksessa nyt sitten DC01 on asennettu DNS. Ja tuossa nyt näkyy sitten yksi domaini ahon.ju.ttc55zvl.fi, niin se näkyy sitten forward zoneissa. Nyt yksi domain, tai on tuossa toinenkin, se on tuo Microsoftin itse tekemä, ja tuolla näkyy sitten reverse zoneet, eli forward zoneet ja reverse zoneet. Nämä tuossa nähdään tosiaan, asetukset ovat samalla lailla menevät sitten kuin tuolla bindissa. Eli interfeisi, eli mitkä interfeisit vastaavat nyt niihin kyselyihin, mihin se siirtää eteenpäin niitä tiedostoja. Tuolla näkyy server FQDN, tarkoittaa full qualec domain name on tuo FQDN, eli se tarkoittaa sitä pitkää nimeä, mitä se on. Esimerkiksi tässä tapauksessa FQDN olisi tuossa toi nytten dc01.ahonju.ttc55.vle.fi, niin se on nyt toi FQDN. Eli tämä forward tarkoittaa sitä, että jos on joku forward-kone, joku toinen DNS, mistä asioita kysellään, niin ne laitetaan nyt sitten tähän. Esimerkiksi niin, jos laitetaan forward-kysely tästä eteenpäin, eli jos ei tätä ole, niin silloin lähdetään kyselemään aina sieltä juuren kautta. Mutta jos on niin kuin domainin AD ja sitten meillä olisi joku toinen nimipalvelu, jossa kysellään, niin sitten tähän forwardiin pistetään sitä, tuolta yleensä käydään tekemässä kyselyt, eikä lähdetä suoraan sieltä ruutin kautta selvittämään kyselyitä. No, tässä on esimerkiksi se, että
halutaanko bind secondaries, eli jos on esimerkiksi bindi, Linuxissa bindi, jolla mä lähetetään ne sekundaarit, niin silloin tohon raksi, että se osaa oikealla tavalla ne lähettää sinne bindiin. Ja mistä ne sitten ladataan. Käytetäänkö Rondropin ja Nestmasticia ja muita. Ja sitten nähdään täällä näkyy tää Rot Hintsit, eli mistä nyt lähdetään sitten sitä nimipalvelua tietoja hakemaan, jos lähdetään selvittämään sieltä juurista alkaen. Eli ne löytyy tuolta. Eli vastaavat asiat löytyy sitten täältä. Vähän eri tavalla ne näkyy, mutta vastaavalla tavalla. Sitten sieltä löytyy lockingit ja muut asiatkin. No, millä tavalla nyt luodaan? No tuossa seuraavana on sitten, että reverse zoneeseen voidaan luoda vaikka uusi zone. Ja ihan samalla lailla, kun siellä painissa, niin määritellään sinne eka primary zone. Tai eka pitää se primary zone, mutta sen jälkeen voidaan tehdä se secondary slave zone sinne tarvittaessa. Jos nyt tarvitaan sitä, mutta eka tietysti pitää lähteä aina sitä primista liikkeelle. Ja tässä tapauksessa nyt sitten tehdään IP4:lle se, ja nyt sitten annetaan sitten tässä kohdassa. Tässä on tietysti pikkasen tässä on jännä juttu, koska painissa aina tehdään sitä, niin se annetaan ne IP-osoitteet siellä väärinpäin, mutta tässä pitää huomioida tässä Windowsissa, että silloin kun se määritellään se reverse zone, niin tässä kohdassa se pitää määritellä nyt oikeinpäin, mutta sitten se nähdään täällä että se kääntää sen sitten tässä niin toistepäin. Eli tässä määritellään nyt oikeinpäin se IP-osoite, mutta se kääntää sen sitten, kun se tekee siitä sen failin, niin siinä se kääntää sen sitten väärinpäin tuon IP-osoitteen. Eli se mikä tuohon tulee, tuohon noin, create a new file, niin se kannattaa antaa olla, koska se on silloin ihan ok. No nyt sitten sinne tuli se reverse zone. Ja nyt nähdään sitten tyyppi, standard primary. Ja sitten on Active Directory Update, eli dynaamisesti voidaan päivittää, eli jos tässä typeina on Active Directory Integrated, niin silloin se automaattisesti AD päivittelee näitä domainissa olevia rekordeja. Ja se kannattaa tietysti tässä ADssa olla päällä, että ne automaattisesti päivittyy sinne oikein. Ja sitten AD toimii oikein. No, tuossa on sitten domainin asetukset. Eli tuossakin nähdään se serial numberi kasvaa aina muutoksissa. Eli vastaava tapaus, kun siellä bindiksa, niin tuossa oli tuo seriaali. Oli tuossa kohdassa siellä bindissa, niin se löytyy sitten Windowsissa tuosta kohdasta. Primary NS-serveri löytyy tuosta kohdasta ja painissa se löytyy tuosta kohdasta. Ja se sähköpostiosoite, niin Hostmaster, Ahonenju tässä tapauksessa ja tuosta löytyy se tuolta. Ja sitten samalla tavalla tästä löytyy nämä interfallit, miten ne on, ja TTL:t. Eli nämä kaikki löytyy tämmöistä kohdasta, kun ne painissa löytyy sitä tiedostosta. Aivan samalla tavalla. No seuraavana sitten, jos on forward zone, sinne voi asentaa erinäköisiä record-tyyppejä, nimityyppejä. No, yleisimmin on tietysti tämä A-tyypin nimi, eli se tarkoittaa nyt sitten suoraan niin kuin tietokoneen nimeä tai vastaavaa, joka käännetään sitten IP-osoitteille. Mutta tämän lisäksi voidaan käyttää CNAME. Se tarkoittaa, että niin sama se osoittaa johonkin toiseen nimeen. Nimi osoittaa esimerkiksi, voidaan pistää, että www2 on CNAME www. Se tarkoittaa, että jos joku yrittää www2, niin sille vastataan www.ip-osoitteella. Eli se on aliasnime, eli niitä voi tehdä aliasnimiä, joka osoittaa johonkin toiseen A-rekordiin. No, MX oli se sähköpostipalvelin, NS nimipalvelin ja SOA on nyt ne yhteystiedot, mikä on se otsikkotiedot siellä ylhäällä.
No nyt kun tehdään se A-rekordi, eli se new hosti tai nimi, niin eka sinä antaa tietysti sen nimi, sen jälkeen sen tulee se FQDN, fully qualified domain name, sen se automaattisesti nyt sitten asentaa tuohon ja IP-osoite asentaa sitten tuohon alle. Ja jos halutaan tehdä samalla kertaa sitten se käänteisnimipalvelu, niin täppä tuohon Create Assonneiden PTR. PTR oli nyt se käänteisnimipalvelu. Jos se halutaan samanteen tehdä siihen, niin raksi siihen. Ja vastaavasti painissa asia kirjoitetaan sinne tiedostoon tällä tavalla. Se olisi se sama asia siellä painissa. No, miten tehdään sitten CNAME, eli Resource Record, niin nyt tähän seuraavana pistettäisiin se nimi, mihinkä se osoittaa, eli tämä nimi.ahonew.fi, mihin se osoittaa, no tähän voisi kirjoittaa vaikka google.fi. Jos näin tekisi, niin toi nimi.ahonew osoittaisi google.fi. No, en mä tiedä, onko tuossa mitään järkeä tehdä noin, mutta noin voisi periaatteessa tehdä. Yleensä tota käytetään siihen, että siellä samassa domainissa osoittaa johonkin toiseen asiaan. Mutta noita voi tehdä. Mail Exchanger, eli siihen ei yleensä laiteta sitten sitä nimeä, vaan sinne määritellään se sähköpostipalveluun ja sille se priority. Mitä pienempi, niin sitä kokeillaan eka. Eli niin kuin siellä nähtiin siellä painissa, ne laitettiin tällä tavalla se MX sinne. No tosiaan sitten reversessä, niin siellä on PTR, eli IP-osoite, niin mihinkä osoitetaan. No siellä voi käyttää myös CNAMEa ja NS ja SOA on pakollisia, että siellä olla. Mutta siellä tehdään noita PTR-rekordeja, eli new pointer-rekordeja tehdään, joka osoittaa johonkin IP-osoitteeseen. Eli asetetaan sinne IP-osoite ja mihin nimeen sen sitten osoittaakaan tuo IP-osoite. Ja näin ollen sitten vastaavasti painissa se menisi näin päin. Tuossa nyt huomioidaan, että tässä se asennetaan IP-osoite oikeinpäin, niin tuossa FQDN:ssä nähdään, että se automaattisesti kääntää sen sitten toisinpäin. Ja painissa se kirjoitettiin sinne tiedostoon väärinpäin se IP-osoite. Ja semmoinen pieni ero tässä pitää huomioida sitten. Dynaamiset päivitykset. No sitten kun on se, katsoo siellä dynaamisia päivityksiä, niin se kannattaa tietysti olla sitten päällä. Niin nyt kun DHCP käy antamassa IP-osoitteensa, automaattisesti tekee sitten DHCP-asetuksen. DHCP antaa IP-osoitteen, niin se automaattisesti IP-osoite ja koneen nimi päivitetään sitten sen DNS:ään, jos on dynaamiset updateit päällä. Eli aina jos nimi muuttuu, niin se muuttuu myös siellä DNS:ssä, kun on dynaamiset updateit päällä. No, Windows ja Bindi voi olla samassa verkossa. Esimerkiksi tällä tavalla, nyt kun täällä on AD, ja täällä on se työasema, niin työasemalle annettu DNS tai AD-osoite, niin AD nyt vastaa sisäverkon osoitteilla tälle DNS:lle, ja nyt jos joku hakee sitten jotain muutakin tuota vaikka Itälehteen, niin se vastaa sille heti, mutta jos täältä nyt haetaan sitten jotain, mikä ei ole normaalisti tässä, niin forward tästä AC:ssä on tänne bindiin, ja bindi käy sitten selvittämässä ulkoverkosta sen osoitteen. Esimerkiksi täältä nyt, jos joku lähtee Iltalehteen lukemaan, niin se kysyy sitä tätä ADltä. AD kysyy sitä Bindilta ja Bindi käy sitten kysymässä ulkoa sitä osoitetta. Ja Bindi vastaa sitten tälle ADlle. Tässä voi myös käyttää tästä Bindista sitten Split DNS. Tämä Split DNS tekee sen, että se vastaa sisäverkossa oleville kyselyille eri tavalla kuin ulkoverkosta tuleville kyselyille, jos halutaan tämmöinen Split DNS tehdä. Ja tuosta löytyy siihen ohje, miten se Split DNS tosiaan tehdään. Eli siinä voidaan määritellä, että tietyistä IP-osoitteista vastataan tällä tavalla ja muista vastataan tuolla tavalla. Eli sinne DNS:ään
pitää luoda tämmöisiä ACL:iä, eli mitkä saa mistäkin kysyä. No tuossa nyt nähdään, että ACL internals, eli tuommoiset IP-osoitteet ovat nyt sitten sisäverkkoa, ja externaa on sitten muut. Ja sen jälkeen sitten määritellään tänne, että allokuori. Eli kuka saa kysellä tätä domainia. Ja silloin sinne voi määritellä, että ulkoista ja sisäisesti saa kysyä tätä domainia, mutta tätä domainia ei saa kysellä kuin sitten allokuori internals. Eli tällä tavalla voisi tehdä tämmöisen split DNS, jossa osalle vastataan toisella tavalla ja riippuen siitä, mistä kysely tulee, niin sillä tavalla vastataan sitten. Eli mistä IP-osoitteesta tulee, niin vastataan sillä tavalla. Niin voisi tämmöisellä ACL-komennoilla saada sitten tämän painin vastaamaan eri tavalla ulkoverkosta kuin sisäverkosta. No tuosta löytyy vielä tuommoinen load balancing, millä tavalla DNS load balancing tehdään. Tuosta löytyy video siitä asiasta. Se liittyy enemmänkin tuohon skalautus high availability -kurssiin, mutta hyvä tietää muutenkin. Ei katsota sitä tässä, mutta voitte katsoa tuon videon sitten erikseen. Siinä on siitä, miten DNS:ssä voidaan kuormantasousta tehdä, niin löytyy tuosta videosta. Semmoinen tietysti voitaisiin tuossa vielä katsoa, että tuolla Windows Domain Admin -kohdasta löytyy sitten täältä vielä DNS-työkalut Windowsista. Niin tässä nyt on vähän tuota samaa, mutta tässä nyt on kerrottu, mitä DNS-työkaluja löytyy Windowsista, millä tavalla niitä nyt sen käytetään. No, tässä on tämä NS-lookup, mitä jo aikaisemmin katsottiin, niin toimii tosiaan komentokehotteella. Sinne kun sen avaa ja kysymysmerkin, se antaa sitten niin, optioita siihen, mitä voi tehdä. Ja yleisemmin, mitä tässä komennossa sitten käytetään, niin set ja type. Ja sittenhän type on, niin säähän sitten perään, mitä halutaan kysyä A-ta, NS-sää, MX-sää, mitä halutaan kysellä, niin type on ja mikä kysellään. Ja sitten server ja serverin nimi, eli mistä halutaan kysellä. No, tuossa näkyy sitten purettuna toi, eli NS loop set query, eli mitä sillä voi kysyä, IP:t, domainin tiedot, aliasnimet, sähköposti, palvelimet, reverse-nimet, domainin tiedot ja serveritiedot. Eli tuommoisia voi kysellä, tuossa nyt on purettuna se kohta. Ja millä tavalla sitä kysellään, no tätä jo äsken katsottiin, eli set type. Ja mitä halutaan kysellä, jos halutaan kysyä A-nimeä, eli suoraan nimeä vastaavaa IP-osoitetta, niin set type on A. Ja jamp.fi, niin se kertoo sen IP-osoitteen ja sanoo, että tällä tavalla Revoser Elisa ei ollut sen kotiserveri. Ja vastaavasti yle.fi voidaan tuossa kysyä. Jos laitetaan tyypiksi ny, niin se antaa jamp.fi tämmöiset vastaukset ja yle.fi tämmöiset vastaukset. Eli tulee paljon tietoa, jos pistää se typeksi ny. No, C-nimellä, jos halutaan nähdä, niin onko C-nimellä nyt jotain, niin nähdään sitten, että se ei anna sille mitään, koska ei tiedetä, mitä C-nimeä voisi kysyä. No, kysymystyyppi MX, eli mikä on sähköpostipalvelimet jamp.fiille, niin nähdään, että se antaa, eli tuommoiset ovat sähköpostipalvelimet MXlle. Tai MX, eli sähköpostipalvelin jamp.fiille. Näyttäisi menevän Outlook.comiin. Vastaavasti yle.fiissä menee myös Googleen sähköpostipalveluihin. No, NS, eli mitkä ovat sähköpostipalvelimet, ne antaa tuommoisia vastauksia. PTR, eli IP-osoitteista nyt sitten nimeen, niin tuossa nähdään, minkälainen vastaus tulee siihen.
Esimerkiksi 193 kysytään Elisa vastaa siihen, että toi on revolcel1elisa.fi. Ja sitten tommosellekin se antaa sitten CloudFrontille tuolla IP:llä vastauksen. No SOA-tyyppiä, eli luetaan ne domainin tiedot, niin se nyt kertoo siellä jamp.fi:stä, että serveri, hostmaster, seriat ja näin edespäin. No serverityypille saa tuommoiset vastaukset sieltä. No toinen on sitten ipconfig. Sieltä löytyy toi flush DNS, jos niin tuntuu, että DNS antaa vääriä kyselyitä, niin kannattaa tota ipconfig kautta flush DNS kokeilla, se tyhjentää DNS-tiedot koneesta, ja se voi auttaa, jos DNS ei sitten toimi. No toinen sitten tuota voisi kokeilla tota register DNS, eli uusi DHCP-liisin ja rekisteröi uudestaan DNS-nimet. Eli jos on tietokoneet toimi kunnolla verkossa, niin voi tuommoisia kokeilla. Ja sitten display DNS:llä voi katsoa, että mitä siellä nyt sitten siellä SASissa nyt oliko. No tuossa on siitä sama asia. Uudestaan vielä. No sitten PowerShellista löytyy revolce-dnsname-komento, jolla voi tehdä vastaavia asioita kanssa ja tehdä niitä, niin kuin ketjuttaa niitä komentoja ja muita asioita. No tuossa on sitten esimerkki, miten voi jamp.fiin käydä hakemassa sieltä, voi käydä sitä vastaava IP-osoite, voi käydä hakemassa ne NS-t, MX-t, se vähän paremmin toi PowerShell sitten muotoilee tuon tuloksen tuohon noin, ehkä vähän nätimmästi. Sitten voidaan kysyä, että joltain, että reverse DNS name jamp.fi serveriltä 111 tai Elisalta. Eli voidaan joltain tietyltä serveriltä tehdä kyselyitä. Sitten haetaan NS ja sitten haetaan Googlelle nimiä. Sitten voidaan tehdä tämmöistä putkitusta, haetaan jamkille se IP-osoite ja valitaan, putkitetaan, että select IP-address, eli otetaan sieltä, normaalisti kun haetaan se reverse DNS name, niin se antaisi tämmöisen vastauksen, mutta kun putkitetaan se ja select IP-address, niin se näyttää pelkästään vain tuon IP-osoitteen. Se halutaan tämmöisiä tehdä. No seuraavaksi on kanssa sitten putkitettu tuota Googleen niin, että se antaa vaan sieltä A-tyypin vastauksen ja purkaa siitä pois ton AA-tyypin vastauksen. No seuraavana on sitten taas sitten haettu, että jos on tommonen tiedosto, nyt on tiedosto, missä on Google, Jamkki ja yle.fi, eli neljän domainin tiedot, niin tämmönen forces käy lukemassa ton tekstitiedoston ja sen jälkeen se tekee niihin A-tyypin haun. Eli tuommoisella komennolla voidaan tekstitiedostosta käydä tekemässä hakuja ja se antaa siihen sitten vastauksen tuolla tavalla. Eli tällä PowerShellillä voi tehdä tosiaan tämmöisiä pitempiäkin kyselyitä. No sitten löytyy tosiaan vielä enemmän näitä komentoja, joita voi sitten hakea tehdä, eli millä tavalla voidaan sitten DNS-serveriä komentaa komentoriville, niin löytyy tuosta paljon siitä asiaa sitten lisää, eli mitä voi komentoja käyttää siihen, niin näitä on paljon, eli voi rakennella semmoisia komentoriviä, jotka sitten käskyttävät tota DNS, että tehdään sinne tiettyjä asioita tuolla PowerShellillä. Eli nämä löytyy sitten, tämä löytyy tosiaan sitten sieltä Moodlesta kanssa. Eli noita PowerShellia ja sellikomentoja kannattaa sitten käyttää DNS:n kanssa, kun ollaan. Lisäksi sitten
löytyy se Dikkomento tuolta Linuxista, jolla voi tehdä kanssa samoja asioita. Oliko se siellä? Tarkistaisin nyt sitten, että se oli tuolla. Oliko siellä se Linux-työkalut löytyy tuolta, Linux DNS-työkalut. Elikkä vastaavasti se löytyy sitten tää Dikkomento sieltä Linuxista, jolla voi tehdä tosiaan sitten vastaavia asioita. Dikk.google.fi kertoo sen, mitä kysytään, mitä saa ja vastaukseksi, elikkä samalla lailla hakee sen IP-osoitteen. Tuolta näkyy kuka vastaus ja mistä portista. Vastaavasti voidaan tehdä se MX-haku, NS-haku, ja jos halutaan kysyä joltain tietyltä DNS-serveriltä, niin pistetään siihen toi at-merkki, eli dig at reversal elisa, ja sieltä kysytään. No, ei ole sitten sallittua kysymykset sieltä. Host-komennolla voidaan tehdä vastaavia hakuja, eli voidaan hakea jotain tiettyä konetta vastaava IP-osoite tuolla host-komennolla. Tuossa on, mitä sillä voidaan tehdä. Eli tuommoiset työkalut löytyy sitten Linuxista, millä voidaan tehdä vastaavia DNS-hakuja sitten. Eli aika paljon löytyy työkaluja DNS-hakujen tarkistamiseen, että DNS toimii. Mutta tässä nyt oli sitten DNS tästä asiaa, aika paljonkin erinäköistä asiaa, mutta se voi katsokaa vielä sitten se yksi video siitä, mikä oli, niin se on siitä kuorman tasaamisesta. Mutta tässä nyt oli sitten DNS:stä. Lopetetaan tallennus nyt.